Coach Turunen, kokeneet pelaajat ovat jo siirtyneet omatoimijaksolle, nuoret vielä vähän aikaa treenaavat. Miten vetäisit yhteen tätä oheisharjoittelujaksoa? No joo, mä oon tuossa monena aamuna pelaajillekin sanonut sitä, että huippu-urheilija kehittyy parhaiten silloin, kun se on terveenä. Meidän joukkue on ollut terveenä ja lähes kaikki yhtä lukuun ottamatta, niin esimerkiksi on pystynyt juoksemaan 3 tonnin testin, joka on aika harvinaistakin, mitä joukkue tämän on vetänyt. Ja tuossa joitakin juttuja katsottiin, niin yhtenä vuotena oli vain 50% pystynyt juoksemaan testiä. Ja se on niinku se tärkein juttu. Ja sitten kun mietitään tätä harjoittelua sille, että minkälaista esimerkkiä esimerkiksi tuo Joensuun Jesse on tuonut ja se vaatimustaso on hemmetin korkealle joka päivä sen tekemiseen, niin se on vienyt meitä eteenpäin myöskin. Ja tuossa keväällä oltiin hyvinkin huolissaan joukkueen kunnosta ja sitä analysoitiin paljon ja varmaan nämä koronavuodet tässä pari vuotta eteenpäin ja varsinkin viime talvit, siellä oli tosi pitkiä sairastumisia ja moni lähti tähän kevääseen niin tosi huonolta tasolta ja sitä on saatu kirittyä kyllä hyvin kiinni, että oikeastaan nämä viime viikon testit niin on tuonut vähän hymyä kasvoille, että tässä on niin kuin menty tosi rajusti eteenpäin. Tosiaan korona on sellainen asia, jonka vaikutuksista ammattiurheilija elimistöön ei varmaankaan vielä ihan kaikkea tiedetä. Mitä tässä kohtaa vähän viittasit siihen, että jotakin osumaa on otettu, mutta miten kuvailisit sitä, miten korona ammattilaisjääkiekkoilija on vaikuttanut pahimmillaan ja osa on varmaan selvinnyt sitten vähän helpommankin? No joo, siellä on tosi pitkiä sairasjaksoja, joillakin on jopa 3 kuukauden. Viime talvena jopa 3 kuukautta ollut kaiken kaikkiaan sairaana, että siellä on koronan jälkitautuja tullut poskiontelon tulehusta ja sitten vielä lisäksi keväiset A-virukset siihen päälle, niin aivan varmasti niin se on vaikuttanut suurelta osin siihen, että kaikki ei pystynyt lähtemään paremmalta tasolta tämän kevään harjoitteluun kuin olisi toivottu. No nämä testitulokset, legendaarinen hokema tähän aikaan kautta on se, että ei ole ikinä ollut näin kovia tuloksia mitä nyt on, mutta mitä niistä tässä kohtaa haluat sanoa? No lähinnä sitä, niin kuin pelaajillehan siitä kuuluu se suurin kiitos, että on tehty laadukkaasti töitä, on tehty verryttelyt hyvin, on tehty aerobiaa tarpeeksi, on niin kuin tehty laadukkaasti sitä työtä, että niiden ohjeiden mukaan mitä on annettu, että se kuuluu sinne ja se tosiaan se vaatimustaso on ollut tosi korkea, henki on ollut hyvä, kilpailuhenkisyys jokaisessa harjoituksessa. Sitä on yritetty luodakin sellaisia harjoituksia, että pelaajat pääsee kilpailemaan ja sitä kautta taas pistää parasta pöytää. Että kyllä mä uskon, että tai on ollut niin kuin tosi mahtava seurata sitä henkeä, mikä tuolla treenissä on ollut ja tosiaan, että on terveenä pystytty treenaamaan. Mitkä ovat olleet sellaisia pääpainopisteitä tässä oheisharjoittelujakson aikana? No sanotaan, että viimeiset 30 vuotta on se aerobinen peruskestävyysharjoittelu, että sitä tulee tehtyä riittävästi, että se on sen kaiken kehittymisen taustalla. Että mä uskon, että me pystytään semmoisia niin sanotusti kovaa kuormittavia anaerobisia harjoituksia tekemään, niin kun, että se tuntuu joltakin, että se tuntuu pelaajastakin, että hän on tehnyt jotakin, mutta se, että se pystyy sitä matalatehosta tylsää harjoittelua tekemään mahdollisimman paljon, jossa on onnistuttu kyllä kans hyvin, niin se on eräänlaista huippu-urheilijan kypsyyttä. No nyt kun pelaajat, osa on jo siirtynyt ja osa sitten siirtyy omatoimiselle harjoittelujaksolle, niin miten sen aikana harjoitellaan, miten tavallaan se prosessi toimii? No se prosessi toimii siten, että pelaajayhdistys vaatii, että jokaiselle pelaajalle tehdään henkilökohtainen yksilöity harjoitusohjelma. Ja näin on tehty myös meillä, että jokaisen kanssa on käyty testitulokset läpi, kehityskohteet, mitkä on tavoitteet ja sitten viikko-ohjelma
ja harjoitusten sisällöt sinne. Onneksi meillä on sillä tavalla, että kun kaikki ei varmaan saa niin hyvin irti itsestään yksin harjoittelemana, niin monet on tällaisissa ryhmissä ja niillä on omat personal trainerit vielä tässä kuukauden ajaksi ja se on tosi, tosi hyvä homma. Se auttaa meitä ässiäkin joukkueena eteenpäin. Tai valmentajat ei saa näihin harjoituksiin osallistua, onko näin? Niin, ei seuravalmentajat saa, mutta pelaajat saa sitten ostaa sen palvelun, mistä haluaa. No sitten kun mennään tuonne kohti elokuuta ja jääharjoittelu sitten siellä aikanaan alkaa ja aletaan pelaa harjoituspelejä, miten siinä kohtaa viedään tätä oheisharjoittelua eteenpäin? No sitä viedään eteenpäin harjoitussuunnitelman mukaisesti ja se kuuluu olennaisena osana jokapäiväiseen harjoitteluun ja siellä myöskin taas sitä peruskestävyyttä harjoitellaan joka päivä. Siihen on omat tavoitetasot ja totta kai voimaharjoittelu ja kaikki liikkuvuus ja kaikki tähtää siihen yhteistyössä jääharjoittelun kanssa, että meille tulee riittävästi harjoitusta ja se palvelee sitä meidän lajia, että lajianalyysi kaikki sillä taustalla. No minkälaisia vinkkejä haluaisit antaa Ässien kannattajille, jotka nyt koittavat päästä? Ehkä kesä- ja rantakuntoon on vähän liian myöhäistä, mutta jos haluat nyt kesän aikana omaa kuntoaan kehittää, niin mitkä olisi semmoisia vinkkejä, jotka voitaisiin kannattajille antaa ja ehkä jotain terveisiä myöskin liittyen tulevaan kauteen? No, jos puhutaan tämmöistä kuntoilijoista, niin kaiken kaikkiaan semmoinen aktiivinen arkielämä, että sieltä vaan sohvalta pois ja tietokoneiden äärestä pois ja liikkumaan luontoon ja ulos ja mahdollisimman aktiivista arkielämää, että se on meidän yhteiskunnan ongelma tällä hetkellä nuorista lähtien, että liian passiivisesti eletään sitä arkea, että ulkoilemaan vaan ja kävelemään, se on se vähimmäisvaatimus. Kiitokset haastattelusta Timo Turunen ja mukavaa kesää. Samoin kaikille, hyvää kesää. Jere, alkukesän jääharjoittelujakso on takana. Miten vetäisit yhteen jäällä tapahtunutta harjoittelua? No joo, pari kertaa viikossa pyrittiin käymään jäällä. Fysiikkaharjoittelun ehdoilla ja rytmitettiin sitä harjoittelua sen mukaan, että millainen fysiikkaviikko ja sitten jääpainotuksetkin vähän sen mukaan, että onko raskaampi jää vai kevyempi jää vai miten tehdään, mutta paljon pyrittiin pelaamaan ja sitten vähän myös henkilökohtaista taitoa siihen mukaan. Miten paljon tosiaan pelillisiä asioita nyt jo hiottiin ja miten taas sitten painopiste jakautui sinne henkilökohtaisen taidon kehittämiseen? No ihan pintaraapas oli muutamasta pelillisestä asiasta, mutta todella vähän niitä, että enemmän henkilökohtaista taitoa ja yleensäkin semmoista jäätuntuma ylläpitoa ja vähän erilaisuutta siihen arkeen ja siihen rytmiin. Niin miten tärkeää se on joukkueelle, että kaiken tämän oheisfysiikka-aherruksen, pururatojen, punttisalien näiden lomassa pääsee sinne myöskin sinne jäälle, mikä on se kiekkoilijan pääelementti? No kyllä se on tärkeää, että tuli viestikin pelaajilta, tuossa oli joku semmoinen kesä alla, että missä ei ollut jääharjoittelua lainkaan, niin viesti oli kyllä, että on mielekästä ja mukavaa vaihtelua tuohon, että ottivat hyvin vastaan. No, pistikö joku pelaaja jäällä silmään tai onko jotain muita nostoja, mitä näiden harjoitusten perusteella tässä kohtaa voi tehdä? No tietysti aina näkee vähän, missä pelaajat menee tällä hetkellä ja tavallaan, että onko siellä joku nuorempi pelaaja ehkä ottanut harppauksia tuossa kesäaikana tai uusia pelaajia tuli jonkin verran sisään, niin heitäkin myös näki siinä jäällä, että minkä tyyppisiä pelaajia, niin ehkä sellaista data-infoa saatiin. Äskeisessä haastattelussa Timo Turunen kehui joukkueen kilpailullisuutta. Näkyykö se myös jääharjoituksissa? No kyllä se näkyy, että itse asiassa pyrittiin panostamaan myös siihen, että meillä oli aina kun pelattiin, niin oli jonkinnäköinen kilpailu ja panos ja he itse kehittelivät niitä erilaisia juttuja, mikä oli sitten panoksena, kun hävisi peli, että myös pyrittiin hakemaan sillä harjoittelulla, että tulisi sellaista kilpailua heti kesästä alkaen. Aika nuorella ryhmällä tässä oltiin etenkin se jääharjoittelujakso liikkeellä, niin miten kuvailet sitä, miten nuoret pelaajat tulivat sisään? No kyllä he tulee niin kuin todella hyvin ryhmään mukaan, että eivät ujostele yhtään, että pyrkivät ja pystyvät olemaan ihan omia itseään ja omia persoonia, että lyö kaiken likoon ja pystyy heittäytymään ja muutenkin ovat harjoitelleet hyviä myös jäällä, niin kuin fysiikassakin. No miten sitten jääharjoittelun osalta, kun joukkue palailee
pikkuhiljaa omatoimiselta harjoittelujaksolta aikanaan heinäkuun lopulla, elokuun alussa, niin miten, millaisella rytmityksellä lähdetään liikkeelle ja onko esimerkiksi jotakin omatoimisia jäitä tarjolla? No joo, pelaajilla on tiettyjä varustejäitä siinä edeltävällä viikolla, että saavat käydä omatoimisesti jäällä, ja sitten kun päästään joukkueharjoitteluun, niin siinä on sitten tietenkin painopiste siinä, että harjoitellaan kimpassa ja käydään peliä läpi ja yleensäkin niin kuin toimintatapoja ja muita, että se omatoiminen viikko tulee sitä ennen ja varmaan se maanantaina on vielä joku omatoimi jää siihen ja tiistaina päästään sitten koko ryhmän voimin harjoittelemaan. Selvä, kiitokset haastattelusta Jere ja mukavaa kesää. Kiitos Samu.